Ja me näemme siis ihan kohta uutispaussin jälkeen. Pysykää kanavalla. Olen Sergei Kapanen. Olen tuonut 10 miljoonia euroa venäläisiä investointia Suomeen. Rakennan venäläisille asiakkaille muun muassa hirsitaloja avoimet käteen periaatteessa. Venäjä on meidän todella tärkeä kauppakumppani ja rajanaapuri. Suomalaisten täytyy osata hyödyntää venäläisten kasvun markkinat ja potentiaali, mikä löytyy Venäjältä. Nähdään Venäjän illassa heti uutisten jälkeen. Pysykää kanavalla. Hyvää iltaa Yle Uutisista. Ukraina on aloittanut sotilaallisen operaation Itä-Ukrainassa. Ukrainan hallitus ilmoittaa vallanneensa Kramatorskin lentokentän takaisin Venäjän mielisiltä asemiehiltä. Lentokentältä on kuultu tulitusta, mutta viranomaiset eivät ole ainakaan toistaiseksi vahvistaneet tietoja mahdollisista kuolonuhreista. Sotilasoperaatio on ilmeisesti alkamassa myös Slavianskin kaupungissa. Venäjän mieliset ovat pitäneet hallintorakennuksia vallassaan useita päiviä noin 10 kaupungista Itä-Ukrainassa. Venäjän pääministeri on kehottanut Ukrainaa välttämään konfliktin kärjistymisen. Украина находится на грани гражданской войны. Это страшно. И я надеюсь, что у всех, от кого зависит в настоящее время принятия решений, все-таки хватит ума не довести страну до такого рода страшных потрясений. Toimittajamme vieraili päivällä Itä-Ukrainassa Slavianskin lähellä. Tässä Erkka Mikkosen raportti. Olemme matkalla Donetskista Slavianskiin, kun venäläismieliset pysäyttävät automme. Takakonttimme tutkitaan ja meidän annetaan jatkaa matkaa. Мы разворачиваем машины, не просто контролируем, разворачиваем машины, если насколько это в наших силах, да и догоняем, и останавливаем с оружием. И чтобы на Славянск не шли военные части националистов. Samanlaisia tarkastuspisteitä on matkan varrella puolen tusina. Slavianskissa separatistit pitävät edelleen hallussaan sunnuntaina valtaamansa poliisilaitosta. Täällä on kuultu väliaikaisen presidentin Aleksander Turtsinovin terrorismin vastaisesta operaatiosta, mutta väki kertoo olevansa valmis taistelemaan vaikka viimeiseen hengenvetoon saakka. Ну, владеет оружием. Видите у меня оружие? Ну, а внутри? Не знаю. Aseita kuitenkin oli pari päivää aiemmin, kun rakennusta vallattiin. Myös 40 kilometriä pohjoisempana ollaan taisteluvalmiudessa. Paikalle on saapunut lännestä ukrainalaismielisten sotakalustoa, muun muassa kymmenkunta panssarivaunua ja helikopteri. Näiden sotilaiden lisäksi paikalla on myös Ukrainan sisäministeriön joukkoja. Подразделение сегодня выполняет чрезвычайно важную актуальную задачу по борьбе с сепаратизмом, который подогреваясь абсолютно явно, подогреваясь интересами соседнего государства. Sitten päivän muita uutisia. Nokia saattaa jäädä Microsoft-kaupankin jälkeen kännykkävalmistajaksi.